Luonnonvaratieto.luke.fi on tällainen kaikille avoin ja ilmainen Luonnonvarakeskuksen ylläpitämä sivusto. Ja sieltä löytyy muun muassa tutkittua tietoa sudesta ja suurpedoista. Ja siinä on tämmöinen karttapalvelu, jolta löytyy susihavainnot viime kuukausilta. Täällä on hyvinkin tuoreita havaintoja joukossa. Ja nämä on kaikki petoyhdyshenkilöiden kirjaamia. Tästä näkee myös, miten susireviirit asettuu kartalle. Ja tämä perustuu edelliseen kanta-arvioon. Ja joka talvi susien jätöksiä kerätään DNA-näytteiksi ja myös niiden paljastamat tiedot löytyy täältä. Siis se tarkoittaa sitä, että täältä voi nähdä ihan yksittäisen suden tietoja. Lisäksi täältä löytyy tietopaketteja ja oppimateriaalia kaikista Suomen suurpedoista. Tällaiset yhteiset tutkitut faktat auttaa keskustelemaan tästä susiaiheesta, joka herättää aika paljon tunteita Suomessa. Video on tuotettu Euroopan unionin LIFE-ohjelman tuella. Videon har producerats med stöd av Europeiska unionens LIFE-programmet. This video was produced with the contribution of the LIFE program of the European Union.